No niin, täällä sitä ollaan vielä tässä kohta iltapuuhille. Tänne oli kyhätty jo huomista varten jo tämmönenkin. Kattokaa, ai. Siellä on kyllä... On sitten... Jonkunlaista kalaa sitten tähänkin altaaseen sitten tota, että... Ai. Ei kun kalojen kanssa uimaan. Siinä on kala-allas ja siinä sitä kalaa on sitten oikein mahtavasti. Kun se kattoo niin mahtavasti, kattoo heti, että ketäs tänne tuli kattelemaan tänne näin. Oi. On siinä kalaa poikineen. On kyllä iso ja on kyllä, niin kuin näette, niin on se korkea, kun kattoo, niin kun vertaatte, kun pottu on tossa, niin on se kyllä korkea. Näin. Joo. Tämmöstä näin ja siinä on sitä kala-allasta ja katsotaan, tuleeko voittoa vai mitä tulee. Kala-allas olisi siinä ja... Näettekö niillä katsomassa meidän hotellissa? Joo, täytyy nekin käydä katsomassa. Mutta... Näin. Joo, tämmönen systeemi tässä. Niin... Joo, että miten tää menee sitten. Joo, niin huomioon sitten katsotaan. Katsotaan täältä tähän.